taakse jäänyt tuo upea ranta, jossa niin paljon saimme aikaa. Nyt on aika lähteä kohti vuoria. Haikea mieli kyllä. Onna Marttinen ei yhtään haluaisi sinne lähteä, mutta liikkua on pakko. Levottomuutta jäällä. Konnon sydän vetää vuorille. Niin, ja kun aallot loppuivat, niin no, mammakin on revittävä irti letkoissaan, joissa hän koittaa sätkiä ja pysyä edelleen. Näin se menee surffaajan elämässä. Välillä se on. Ehkä on vaikea päätös sen jatkaa, jos ei voi jäädä ikuiseksi ajaksi. No jos mammalta kysytään, niin nääni. Upeat sanat. Aivan upeat. Matka jatkuu siis. Muistatko, että mä sain diilin meidän kämpin maksuihin. Mä sain 10 € halvemmalla, kun ei jouduttu maksaa tuosta laundrysta mitään, koska sit camping-tyypistä tuli mun kaveri. Meillä oli yhteisymmärrys. Meillä oli vankka yhteisymmärrys sen kanssa. Että jos diilejä haetaan, niin musiikki sillä Savumme Pyreneille. Les Pyrénées. Les Pyrénées. Mr. Briolage tietää, että teollisuusalueella Entreville. Alkakoon. Onko lupa heiluttaa? Ei todellakaan ole lupa heiluttaa. Kandolilla ylöspäin. Noin tuli alas. Tuolla on myös helikopteripelastusoperaatio. Paikalliset ei mene, kun tietää, että on ukkonen, niin silloin ei kannata, mutta tuulista tyhmänä lähtee. Kyllä mä rakastan merta, mutta kyllä mä rakastan vuoria ja jokea. Le Pyrénées! Les Pyrénées! No niin. Note to self, jos on valinnanvaraa, älä mene Mustosen kanssa samaan hissiin, äläkä samaan kondoliin. No niin. Me ollaan aina hississä. No niin, älä tule Mustosen kanssa. Nyt on mykkäkoulua täällä. Ja hiiliä. Pidä yhtään. Yksi hississä, kaikki muut kävelee. Se sopiuks tippuis tämmöseen lantakasaan, se on nyt rikki. Kieltämättä. Nyt mennään.
Tuolla on järvi. Järvi ja Lake. Niin kova puhkiminen on ollut tässä. Kohta päästään perille. 15 kilsaa pelkkää nousua. Kyllä. Nousua on ollut yhteensä 1700. Varustuksena Gore-Tex-tossut, jotkut perussukat, samat shortsit kuin mitä koko ajan pidetään. Sadetakki, koska äsken vähän satoi. Ja reppu, jossa on paljon evästä. Aina evästä enemmän kuin tarpeeksi, koska muuten voi käydä yllättäen ja on monta kertaa ollut liian vähän. Ja sitten tulee vähintään känkkäräkkä. Ja nyt tuolta näkyy pikkuhiljaa. Mikä ei ottamaan tuonne kuvia. Järvi. Pitää ottaa rossissa ja voin kerätä näitä mukaan. Täällä käpsytellään alaspäin. On ollut aikamoinen rekki. Ottanut vähän kunnon päällä niin sanotusti. Kaksikko. Ylös, up and away. Tällä kertaa kävellä. Täällä ollaan. Ihanan viileä. Triple chocolate. Mä oon tänne ylös. Ne kovalla vaivalla kuule kantanut. This is the feeling. If you know, you know. This is not. This is. Eli aurinkoa.
Tästä liian vähän ruokaa. Ei yhtä varjoa. Korkeus. Kai me ollaan perillä nyt sitten. Tästä täältä saa ruokaa. Siellä on jäätikkä. Vielä on jäätä jäljellä. Vielä on. Siellä menee Moikko. Täällä menee minä. Loppu. Aivan loppu. Minä sen luovuttanut monta kertaa. Korkeutta 2150. Tuolla oli 22 € omeletit. Just kerettiin ennen kuin meni kiinni. Tuolla upea. Jäätikkä motivoi tätäkin maantieteilijää jatkamaan. Ja matka jatkuu. Matka jatkuu. Talven jälkeen. Kohti alaspäin menoa. Kohti Betsiä. Oli vertti. Ja tästä pystyisi helposti kävelemään jäällä. Niin vai? Äsken todistimme helikopteripelastuksen, se en ollut minä. Siitäkö mennään? Matka jatkuu. Se on päivä pulmassa. Virksutti alkaa päivä pulkkaa. Vielä Petsillä 1000 kilsaa. Ei. Kinkut on nyt kavunneet. Kiitos tulevalle aviomiehelle. Kiitos. Hei pyreneet. Oli ihanaa, se oli hyvä papan idea. Se vallan mainia. Kiitos papalle seurasta ja rakkaudesta. Ja tsempistä. Katsotaan pikku kylästössä. 3 € variksen. Onnenlanti. Onnenlanti. Eikä löytyy katon matkakaupasta jotain. Katsotaan jos löytyisi tarra tai ehkä 3 € saa ehkä. Katsotaan. Ei mennyt montaakaan minuuttia. 3 € on 1,5. Ja tarra on saatu. Mitä sanotaan tästä löydöstä? On hyvä löydö. Viimeinen tarra oli näin hieno. Variksen.